syömään? Ei käy. Tulet syömään nyt? Tai sitten mä soitan iskälle ja sanon, että sä et ole ollut kiltisti. Niin. Syömään? Mä sanoin, mä en halua, äiti. Minä en tule syömään. Ja jos sinä soitit isille, minä sanoin, että sä otit hänen rahat. No, et kuule sano. Tai sit sä saat jäähyn. No, minä sitten kerron. En tule. Nyt sitten. Mitä hän tekee? Se nyt on... Löysin. Tuu tänne. Hei! Hei, äiti! Ele! Eikö sä tee näin? En ole iloinen. Sitten nyt pitää syödä. Sitten harkaa. Sitten on taivasta. Taivasta! Jes, sitä voi syödä ihan sama. Ei mä se pahataanko Sitten jotain kynnys tulivaloittua. Mitä? He? Ja nyt kakkaa. Ja miksi kakkaa? Hyvä, sai kynnys. Näin. Näin olen iloinen. Tässä on vähän ruohaa. Okei. Joo, kukaan. Okei. Laittakin. Ai syksy. Oi.